on Juuso Happonen tässä, tervehdys. Ollaan liikenneturvan kanssa tehty teille hyvät seniorit liikenneturva-show nimeltään Kuninkaalliset kulkijat. Lämpimästi tervetuloa esityksiin ja meillähän on mukana siellä myöskin pitkän linjan taksimies. Taksi Toivonen. Tervetuloa vaan minun niin puolesta, nimittäin se on se homma on semmoinen, että minä olen siirtynyt kuninkaallisen kulkijoiden joukko. Nimittäin 25 vuotta ei riitä siihen, kun meikäläinen on ajanut taksia, on varmaan 50 vuotta. Ja minullahan ei ole ennen lupiakkaan ajella, paitsi kuninkaallisen takapenkillä. Joten lämpimästi tervetuloa kahtelemaan, että miten se homma onnistuu kuninkaallisesti. Ja todella sitä turvamyönnin ottamista mukaan. Tervetuloa!